Eli huomioon otettava asia on siinä, eli kun me tehdään työvälineellä aktivointia, niin me voidaan tehdä sitä molempiin suuntiin, kun paine ei ole ihoa niin kuin paljon syvemmällä. Ja kun me lähdetään hieromaan työvälineillä, niin silloin pidetään niin kuin sääntö numero 1, eli mennään aina sydäntä kohti. Paine tulee sen verran kovana, sen verran laajana, että on turvallisempaa mennä sydäntä kohti, että jaloissa mennään ylöspäin. Tässä meillä on malli 4, joka on hieman lyhyempi ja korkeammalla kaarella kuin malli 3. Ja tämä mahdollistaa pienten alueiden hoitamisen. Käytän malli 4 jalkapohjan hoitamiseen. Aloitetaan jalkapohjan hoito, eli huomioon otettavia asioita. Tibialis hermo tulee täältä kantaluun alakärki ja täältä reunasta, missä on erittäin arka, vältetään siellä painamasta kovaa. Sama on abductor hallukis, flexor hallukis breviksen lihaksisto, erittäin arkaa aluetta. Aponeurosis ja digitorum flexor brevis, sinne saa sitten antaa enemmän painetta. Ja kun aloitetaan hoitamaan, laitetaan toinen käsi tukikädeksi, käytetään työvälineen kuperaa puolta ja pikkuhiljaa, kun ollaan työstetty hetken kevyemmällä paineella niin, että jalkapohja tottuu, niin tämän jälkeen voidaan aloittaa lisäämään painetta, mutta edelleen vältetään sitä, että ei mennä tänne sisäpuolelle painamaan paljon, vaan ollaan täällä digitorum breviksessä ja annetaan sinne pikkusen enemmän sitä painetta. Käsitellään poikittaisholvi edelleenkin kuperalla puolella. Toinen käsi on taas tukikätenä ja toinen tekee työt, eikä puristeta työvälinettä. Tämän jälkeen voidaan siirtyä kantaluualueelle. Peukalot toisella puolella kantaluuta lähdetään sieltä kevyesti hieroskelemaan kantaluun ympäristöön. Käsitellään akillesjänne, edelleen käytetään malli 4 ja edetään siitä soleuksiin, kastroihin ja alku kun lähdetään tekemään töitä, mennään lappeellaan, käytetään työvälinettä lappeellaan ja ei puristeta yhtään instrumenttia. Kevyellä paineella alussa saadaan kalvoihin mahdollisimman paljon liikettä. Soleuslihaksiston hieronta, eli mulla on työväline lappeellaan ja kevyellä paineella. Akillesjänteen ja soleuksen alueella voi antaa pikkusen pidemmän ajan hoitovasteelle, eli sille pikkusen kauemmin ollaan siellä alueella, saadaan parempi tulos aikaiseksi. Sen jälkeen kun ollaan siirtymässä kastroihin, voin käyttää koveraa puolta, paine pelkästään käsikahvoissa ja tehdään pikkusen kovemmalla paineella, että ei edelleenkään paineta liian kovaa. Ja kun siirrytään hierontapuoleen, eli hierotaan työvälineellä, silloin ollaan huomattavasti lyhkäisemmällä liikkeellä, eli annetaan kovempi paine, mutta tehdään lyhyemmällä liikkeellä. Edelleen yritetään välttää koko ajan sitä, ettei puristettaisi työvälinettä. Peroneuslihasten käsittely model 4. Lappeellaan työväline ja lähdetään sieltä kohtuun nopeassa frekvenssissä taas aloitetaan sen lihaksen aktivointi siellä ennen kuin sitä varsinaisesti lähdetään hieroon.
Ja kun lähdetään hieroon, niin pikkuhiljaa lisätään painetta ja lyhennetään liikettä. Ensimmäinen kierros voi olla niin, että liike on vähän pidempi, paine vähän kevyempi. Sitten kun lähdetään toisinpäin, niin sitten tulee jo paine kovemmaksi, liike lyhenee. Otetaan säärealue malli 4. Aloitetaan extensor digitorum longuksen hoitamisesta ja sitten edetään sitten tibialis anterior lihaksesta. Eikä mennään jälleen nopealla frekvenssillä. Minkä jälkeen hieman hidastetaan. Kuitenkin liike on edelleen kohtuu pitkä. Mulla on kupera puoli käytössä. Saa pikkuisen paremman paineen sillä. Tämän jälkeen tehdään hierontaa. Toki tässä ollaan nilkan etuosassa niin jännetupet saattaa olla vähän ärsyntyneet siitä, että tullaan pikkuisen ylemmäs tuolla ennen kuin aloitetaan antaa hierontapainetta, ettei mentäisi painamaan suoraan luuta vasten. Ja tullaan tibialis anteriorikseen, niin menen koveralle puolelle. Ja käytännössä toinen käsi tekee työt, toinen on tukikätinen. Myös jos on penikkaa etumaisessa lihasaitiossa, niin tällä Model 4 tämä on erittäin hyvä käsitellä. Mennään tonne tibian etureunaa ja lähdetään siitä tekemään suoraa painetta alaspäin. Tai jälleen kerran tietysti asiakasta kuunnellen, ettei liian kovaa lähdetä painamaan. Pystytään venyttämään kalvot erittäin miellyttävällä tavalla. Sama kuin tässä yleensä asennossa, että jos on sisäpuolen penikka, käännetään jalkaa hieman samalla välineellä, etsitään se tibian reuna sieltä ja lähdetään sitten sen jälkeen antamaan sinne painetta. Eikä taas tässä vaan kuunnellaan asiakasta ja edetään painetaan sen mukaan mitä asiakas kestää. Eli pikkuhiljaa sitä painetta voi ruveta lisäämään. Voidaan mennä ensimmäinen kierros läpi niin, että ihan kevyellä paineella vaan sitten kun tullaan takas, niin aloitetaan painamaan aavistuksen kovempaa. Tässä on malli 3, joka on malleistamme monikäyttöisin. Pohkeen käsittely malli 3. Aloitetaan kohtuu nopealla frekvenssillä, saadaan mahdollisimman paljon liikettä kalvoihin. Ja tässä mä käytän coveraa puolta. Kun ollaan tehty tää nopealla frekvenssillä, sen jälkeen mennään hieman hitaammalle ja vähän lykkäisemmälle liikkeelle. Ja kun ollaan sitä jonkun aikaa tehty, niin siirrytään hierontaan. Eli nyt mä rupean käyttämään tukikättä ja annan huomattavasti kovempaa painetta. En kuitenkaan niin, että asiakas lentää pöydältä, vaan kohtuu kevyt tai kova paine ja lyhyt liike.
Ja sitten kramppinen pohjelihas nopealla frekvenssillä pikkusen jalkaa ylös, saadaan vähän löysemmäksi lihaksistoa ja käytännössä vastaa ravistelua. Tässä on malli 2, jolla käsitellään lähinnä pieniä alueita ja kasvoja. Nilkan alueen hoito malli 2. Jos on esimerkiksi turvotusta, nilkka on nyrjähtänyt, siellä on verta ja se pitäisi saada pois sieltä erittäin kevyellä paineella. Yritetään saada nestettä sen verran liikkeelle, että se lähtee poistumaan sieltä. Koska alueella on paljon jänteitä, niin ei lähdetä painamaan, vaan yritetään saada sinne vain ja ainoastaan liikettä aikaiseksi, että verenkierto lisääntyy. Akillesjänteen tulehdustiloissa normaalisti arkuutta, paksuuntumaa akillesjänteissä, niin siihen on erittäin hyvä väline, on tämä Model 2. Lähdetään aktivoimaan akillesjännettä sille, että ei anneta paljon painetta sinne, vaan mahdollisimman paljon liikettä jänteen ympäristöön. Ja mikäli siellä on selkeä tulehdustila, niin ollaan vähän kauempana siellä tulehdustilasta, silloin ei mennä suoraan sitä tulehdustilaa hoitamaan. Mutta tosiaan kevyellä paineella, mahdollisimman nopealla frekvenssillä ja tuotetaan pieni puna alueelle, silloin neste- ja verikierto alkaa paremmin toimimaan siellä. Sama tällä pystyy muotonsa ansiosta käymään tuolla pikkusen akillesjänneen sivuja, mutta vältetään siellä, että ei mennä tonne tarsallitunneliin hermoa pökkimään, vaan yritetään pikkusen painetta antaa vaan tonne akillesjänteen reunoille. Sama on ulkopuolella täsmälleen sama asia. Eli malli 2. polven ympäristö kannattaa käsitellä. Taas mennään, kun ei ole lihaksistoa juurikaan, on vaan nivelsiteitä ja kalvoa, niin mennään vaan ja ainoastaan kevyellä paineella siellä. Käydään se polven ympäristö läpi, eli jos on paljon täälläkin turvotusta, niin me pystytään tällä nopealla käsittelyllä saamaan liikettä sinne aikaiseksi. Patella ligamenttiin pystytään antaa liikettä, varsinkin jos siellä on hyppäjän polveoireita, niin tämä on ihan loistava tapa hoitaa sitä. Tai jos kuslaatteri noilla nuoremmilla lapsukaisilla, niin patella ligamentti kannattaa aina käsitellä. Etureisi, sen mä käsittelen yleensä malli 3. Ja täällä on sellainen polvilumpion yläpuolella sellainen lihas kuin articularis genu. Ja tällä on erittäin hyvä ottaa se siinä että kun ollaan tää alku tehty, eli kun me lähdetään nopealla frekvenssillä aktivoimaan lihaksistoa ja kalvoa, minkä jälkeen ruvetaan sitten pikkuhiljaa antaa painetta sinne ja edelleen kuitenkin kohtuu pitkällä liikkeellä. Jälleen niin kuin huomaatte, mulla on toinen käsi on tukikätenä ja toinen on työkätenä. Ja sitten kun aloitetaan hieroa, niin lähdetään sinne articularis genuuhun ensimmäisenä, etitään se. Tuntuu täältä jossain vaiheessa, kun liikutaan vaan vähän kohtuu kovalla paineella, ja sitten kun se ollaan löydetty, niin annetaan sinne vaan venytys. Sitten ei tarvitse hieroa sen kummemmin, vaan että annetaan venytys ja pikkusen työntö asiakkaan kasvoja kohti. Hetken aikaa venytetään
jonka jälkeen sitten lähdetään hieromaan. Eikä nyt käytännössä tapahtuu se, että on kovempi paine, lyhkäisempi liike, mutta tässä tapauksessa taas kerran muistetaan, että ei lähdetä liian kova painaa, koska sitten siellä on luu vastassa ja luumustelmien tai niitä on helposti tulee aiheutettua sillä, että sinne painaa liian kovaa ja sitten vielä kun tekee liikettä, niin ne paranee vaan niin hitaasti. Vastuuslateraaliksen triggerpiste on yksi semmoinen alue, mihin kannattaa yleensä keskittyä vähän enemmän. Eikä kun tällä lähdetään sinne hieromaan, niin kun tunnette, että olette sen triggerpisteen päällä, niin siinä mahdollisimman lyhyt liike ja kohtuu kova paine kuitenkin niin, että asiakas kestää hoidon. Tämän jälkeen ollaan etureisi otettu, mennään edelleen lähentäjiin. Otetaan lähentäjät hyvin esille. Hunterin kanavaa pitää aina varoa täällä, tänne ei anneta kauheasti painetta, että siinä hermo on monesti vähän tukossa niväsiteiden alla. Ja sama on niin kuin abductor magnus alueet, niin siellä on tosiaan erittäin arka alue. Eli kun lähdetään hoitaa lähentäjiä, niin nopealla frekvenssillä alus. Minkä jälkeen sitten lähdetään vähän enemmän antaa painetta, mutta vielä pidemmällä liikkeellä. Ja sitten kun lähdetään hieromaan, niin nyt lyhyt liike, vähän kovempi paine. Musculus tensor fascia lataen käsittely erittäin tärkeä varsinkin juoksulajien harrastajilta ja istumatyöntekijöiltä. Eli lähdetään tällä Model 3 kevyesti käsittelemään. Eli toinen käsi on taas kerran tukikätenä ja tässä asennossa päästään hyvin lihakseen kiinni. Toinen vaihtoehto on, että asiakas makaa kyljellä ja siinä käsitellään sitten. Eli käytännössä sama liike kuin kaikissa muissakin, että ensiksi nopea frekvenssi, sen jälkeen vähän hitaampi, kovemmalla paineella, kuitenkin pitkä liike vielä. Ja sitten kun lähdetään varsinaisesti hieromaan, niin tulee se kohtuu kova paine. Ja muistatte, että tässä on yleensä todella arasta lihaksesta kyse, niin jälleen täytyy vähän kuunnella asiakasta enemmän, ettette paina liian lujaa. Hamstring-alueella käytän melkeinpä vain malli 3 ison alueen takia ja tämä muoto vähän mahdollistaa paremmin sen alueen hoidon. Pystytään isolla laajalla alueella hoitamaan. Popliteuslihaksen voidaan käydä täällä läpi, mutta otetaan se aina esijännitykseen. Voidaan sillä tai nopealla frekvenssillä käydä läpi. Ei anneta liikaa painetta, siellä on hermot ja valtimot alapuolella, että kevyellä paineella mennään popliteuslihas läpi. Tämän jälkeen kun se on käyty läpi, niin jatketaan sillä kevyellä nopealla frekvenssillä koko takareisialue.
Ja sitten lähdetään pikkuhiljaa lisäämään vähän painetta siellä. Toinen käsi pysyy tukikätenä, toinen toimii eli käytännössä vipuvartena toinen käsi. Liike saa vielä olla vähän pidempi, kun ei vielä varsinaisesti hierota, aktivoida olla. Ja sitten kun lähdetään hieromaan, niin paine lisääntyy, liike lyhenee. Ja kun takareidet on otettu tässä, pikkusen siirretään jalkaa, päästään adduktoreihin. Ja täällä on monesti erittäin arkaa aluetta, eli hieman kuunnellaan asiakasta, että mitä ei laita painamaan liian lujaa. Tosiaan jalka tuonne omaan kylkeen, niin saadaan esille lihaksisto täällä ja sitten nopealla frekvenssillä vaan toimintaa lihaksistoon, minkä jälkeen lähdetään sitten tekemään kevyempää hierontaa pitemmällä liikkeellä. Ja sitten varsinainen hieronta sinne, paine ja lyhkäinen liike. Otetaan tensor fascia. Eli muistatte varmaan, että täällä on 10-kertainen hermotus fasciassa lihakseen nähden, niin täällä vältetään sitä kovaa painetta, eli käytän taas Model 3 ja todella kevyellä paineella läpitte koko lihaksisto, tai anteeksi kalvot. Tässä on mallimme Steelline, joka on erittäin monikäyttöinen instrumentti. Pohkeen käsittely Steellinella, niin kuin näkyy, Steellinella on kahvat, mistä voi pitää kiinni. Ei tarvitse puristaa ja pystytään monessa suunnassa tekemään työt monella eri työvälineen asennolla. Eli jos mä tässä nyt lähden tekemään hierontaa, niin toinen käsi on paikalla, toinen tekee hierontatyön lyhyellä liikkeellä ja kohtuupaineella. Steellineissa voi myös käyttää kahvoja apuna, eli voin lähteä vain pientä aluetta aktivoimaan. Ja sama voin pienelle alueelle lähteä tekemään hierontaa vähän kovemmalla paineella. Steellineissa on myös se hyvä puoli, että toimii erittäin hyvin itsehoitovälineenä pohja-alueen hoitoihin. Käytän fascia lataen Steellinea. Muistetaan, että otetaan kevyellä paineella, koska hermotus on 10-kertainen lihaksistoon nähden. Steellineissa voi myös käyttää kahvoja, eli kevyemmällä paineella käydään läpi koko kalvoalue. Steellinella etureiden käsittely. Pidetään kahvoista kiinni ja tehdään tosiaan nopealla frekvenssillä alus.
minkä jälkeen hieman hidastetaan vauhtia ja lyhennetään vähän liikettä. Kun aloitetaan hierontaan, niin lähdetään tuonne artikulariskenuuhun, lähdetään venyttämään sitä alusta. Minkä jälkeen sitten on lyhyt liike ja kohtuukovalla paineella. Tämän jälkeen otetaan lähentäjät vähän esille, polvia vatsaa kohti, eikä kevyellä paineella täällä. Ja muistetaan, että arkaa aluetta ei paineta liian kovaa. Ja sen jälkeen kun ollaan tehty tuo aktivointi, niin pikkusen kovempi paine, vähän pidempi liike. Ja tämän jälkeen lähdetään tekemään hierontaa. Paine lisääntyy, liike lyhenee. Musculus tensor fascia lataen käyttö Steellinella tai hoito Steellinella, niin käytännössä yksi hyvä konsti on pelkkää kahvaa käyttää. Nopealla frekvenssillä alussa päästään hyvin siihen lihakseen kiinni. Pystytään erittäin niin kuin monesta suunnasta käsittelemään sitä. Ja kun aloitetaan antaa painetta sinne, niin paine tulee omasta vartalosta, liike on edelleen kohtuu pitkä, mutta painetta tulee lisää. Ja kun lähdetään hieromaan, niin paine on kova ja liike lyhyt. Steellinella penikan hoitamista on aika laajalla alueella, pystytään ottaa kiinni tuolta kahvoissa vaan paine. Lähdetään painamaan suoraan sieltä tibia reunasta alaspäin. Ei paineta luuta vasten, vaan venytetään kalvot sieltä luusta irti. Steellinella tibialis anterioriksen puolella oleva penikka. Mennään taas tibian reunaa ja lähdetään sieltä kevyesti painamaan kalvoja auki. Steellinella kahvaa voidaan käyttää extensor digitorum longuksen hierontaa, hoitoa. Käytännössä kun on kyse pienestä alueesta, niin tämä kahva toimii erittäin hyvin siihen. Ja kun on nopeammin tehty, niin otetaan pikkusen kovemmalla paineella edelleen vähän pidempää liikettä. Tämän jälkeen kun se on menty, voidaan antaa edelleen painetta enemmän, mutta liike lyhenee. Tibialis anterioriksen käsittely Steellinella alkaa pikkusen esivenytykseen. Sen jälkeen otetaan kahvoista kiinni, tehdään nopealla frekvenssillä liike.
Ja hidastetaan liikettä, mutta liike on edelleen kohtuu pitkä. Ja kun lähdetään hieroa, paine kovenee, liike lyhenee. Inlineissa voi myös käyttää kahvaa samalle alueelle, eikä tibialis posterioriksi anterior hoito mahdollisimman nopealla frekvenssillä ensiksi. Sen jälkeen lähdetään tekemään vähän syvempää aktivaatiota siellä, vähän pidemmällä liikkeellä, kovemmalla paineella. Ja sitten kun halutaan hierontaa, niin kova paine ja lyhyt liike.